Kaikki merkit viittaavat siihen, että olemme saapumassa tai jo saapuneet Jeesuksen ennustamaan hyvin vaikeaan eksytysten aikaan, joka edeltää Kristuksen paluuta. Se tulee koettelemaan voimakkaasti koko kristillistä seurakuntaa. On täysin mahdotonta enää varoittaa kaikista harhoista, joita maailmalla kohtaa, sillä niitä on niin paljon. Siksi eksytysten sisältöä tärkeämpi kysymys onkin, miksi ihmiset eksyvät? Mikä saa aikaan sen, että lopun aikana suuret joukot seuraavat vieraita Kristuksia Jeesuksen varoituksista huolimatta? Miten me tämän kaaoksen keskellä tunnistamme eksytyksen ja miten voimme vaeltaa kaiken keskellä turvallisesti? Raamattu sanoo, synnintekijä ei tiedä, mihin hän menee, sillä pimeys on sokaissut hänen silmänsä. Kaikki synti sokaisee ja johtaa ihmistä harhaan. Mutta kun me kilvoittelemme Pyhän Hengen voimassa vaeltaen kuuliaisena Jumalan sanalle, tapahtuu jotain päinvastaista. Me alammekin nähdä salattua Hengen todellisuutta ja ymmärtää Jumalan maailmaa. Kuuliaisuus on astinlauta näkemiseen. Kuuliaisuus koetaan usein ahdistavana, mikä johtuu osaksi lakihenkisestä kristillisyydestä, joka on täynnä erilaisia sääntöjä ja vaatimuksia. Moni ei ymmärrä terveeseen kuuliaisuuteen liittyvää suurta siunausta. Kun elät arkista elämääsi vain yksinkertaisesti kunnioittaen Jumalan sanaa, ylläsi lepää siunaus. Olet kuin näkötornissa, josta voit nähdä kauas. Alat nähdä kokonaisuuden ja ymmärtää, mistä on kysymys. Alat ymmärtää ympärilläsi olevaa Hengen todellisuutta. Mistä johtuu, että hengellinen maailma on tänään niin suuressa kaaoksessa? Miten on mahdollista, että opit, jotka kuuluivat aikaisemmin pakanuuteen, tunkeutuvat tänään seurakuntien sisälle? Miksi jopa paimenet ja kirkon piispat ovat omaksumassa arvoja ja oppeja, jotka ovat kaukana Raamatun opetuksesta? Se johtuu kristillisessä seurakunnassa leviävästä sokeudesta. Se johtuu siitä, että kuuliaisuudella Jumalan sanalle ei ole enää mitään merkitystä, ja siitä seuraa hengellinen sokeus. Monet puolustavat ajassamme liikkuvia yhä omituisempia hengen ilmiöitä toteamalla, eikö Pyhä Henki voi tehdä ihan mitä vain. Tuohon kysymykseen vastaan ei voi. Juuri Pyhä Henki on antanut meille Raamatun. Raamattu on annettu, jotta sinä sen avulla kykenet erottamaan Pyhän Hengen ja vieraan hengen toisistaan. Raamattu on tärkein henkien erottamisen lahja. Mitä paremmin tunnet Raamattua, sitä paremmin tunnet Pyhää Henkeä. Totta kai Jumala voi tehdä mitä tahtoo, mutta hän ei toimi vastoin omaa sanaansa ja luonnettaan, jonka hän on ilmoittanut meille Raamatussa. Raamattu kertoo meille, kuka Jumala on. Raamattu sanoo, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta. Miten tuo henkien koettelu sitten tapahtuu? Se tapahtuu Jumalan sanalla. Siellä, missä seurakunta ei tunne eikä kunnioita Jumalan sanaa, se eksyy. Vain sellainen, joka on kuulijainen Raamatun sanalle, voi nähdä oikein hengen todellisuuden. Siksi kuuliaisuus on astinlauta näkemiseen. Aina kun näet ilmiöitä tai kuulet asioita, joita et löydä Raamatusta, pysähdy ja kysy Jumalalta, mistä on kysymys.
Erään valtavan amerikkalaisen megaseurakunnan pastori totesi kerran, seurakuntamme alkoi kasvaa, kun me lopetimme puhumisen synnistä. Se, että kokous vetää tuhansia ihmisiä ja seurakunta kasvaa, ei vielä tarkoita sitä, että Jumalan valtakunta kasvaa ja menestyy. Maailmaan on liikkeellä yhä enemmän vierasta evankeliumia, joka kiehtoo ihmisiä. Enää ei puhuta synnistä ja parannuksesta. Tilalla ovat erilaiset elämäntapakurssit, menestyvän elämän luennot ynnä muuta. Eräs pastori totesi äskettäin, otan vastaan vain sen, mikä tuntuu hyvältä. Moni Raamatun sana ei tunnu lihallemme ollenkaan hyvältä, mutta se on silti rakkautta ja totuutta. Eräässä seurakunnassa oli koskettava herätyskokous, jossa julistettiin evankeliumia perinteisen Raamatun opetuksen mukaisesti. Seuraavana viikonloppuna siellä oli kokous, jossa puhujana oli yksi Suomen tunnetuimpia liberaaliteologeja. Hän vesitti kaiken, mitä edellisenä viikonloppuna oli julistettu. Kun kirkkoherralta kysyttiin, miksi hän tuollaisen puhujan kutsui seurakuntaansa, tämä vastasi, annetaan kaikkien kukkien kukkia. Jos me annamme valheen tulla seurakuntaan, se tekee meistä pastoreistakin sokeita. Kerran epäröin, uskallanko varoittaa ihmisiä ja puhua sen, mitä sydämelläni koin, kun niin moni on kanssani eri mieltä ja suuttuu. Pelko ja epävarmuus alkoivat kalvaa mieltäni. Silloin eräs ihminen profetoi minulle, kun sinä tuot julki sen, mitä minä olen sinulle näyttänyt, alat nähdä ja ymmärtää yhä selvemmin. Kuuliaisuus on astinlauta näkemiseen. Moni pastori sallii seurakunnassaan kaiken ja vaikenee, eikä varoita seurakuntaa. Se ei ole kuuliaisuutta ja siitä seuraa sokeus. Kaikki on lopulta hyvää ja oikeata. Hengellinen sokeus on leviämässä yhä voimakkaammin maailmalla. Moni kysyy hämmentyneenä, mistä se johtuu ja miksi uskosta on tullut niin omituinen kaaos. Raamattu sanoo tästä, teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka väärää puhetta puhuvat vetääkseen opetuslapset mukaansa. Valvokaa sen tähden. Tänään, jos koskaan, on tärkeää olla valveilla. Raamattu sanoo myös, kun laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Elämme nyt tätä aikaa. Tänään tarvitaan niitä, jotka rakastavat totuutta. Rakkautta Jumalaa ja lähimmäisiä kohtaan on se, että rakastamme hänen sanaansa ja pysymme siinä. Efesolaiskirjassa sanotaan, että me enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivät ja joita viskellään kaikissa opin tuulissa ja ihmisten arpapelissä ja eksytyksen kavalissa juonissa, vaan että me totuutta noudattaen rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen, joka on pää, Kristus. Hengellinen kasvu aikuisuuteen ei tapahdu raamattutunteja ja raamattukouluja käymällä, jollemme vailla raamatun sanan mukaan. Siihen eivät auta edes teologiset tiedekunnat. Tiede ei ole tie Jumalan yhteyteen. Ainoa tie siihen on kuuliaisuus Jeesukselle Kristukselle. Me julistamme evankeliumia uskon kuuliaisuuden aikaansaamiseksi, kirjoittaa Paavali roomalaiskirjeessä. Kuuliaisuus on astinlauta näkemiseen. Voimme ymmärtää Jumalan sanaa ja hänen maailmansa vain silloin,
kun Pyhä Henki avaa sitä meille. Hän tekee sen mielellään kaikille, jotka totuutta noudattaen vaeltavat rakkaudessa. Moni sanoo, te puhutte johdatuksesta, mutta minä en ole kokenut elämässäni mitään johdatusta. Toiset sanovat, että ei johdatusta ole olemassakaan, se on vain kuvittelua. Johdatuskin edellyttää kuuliaisuutta. Johdatuksessa eläminen on seuraavan askeleen ottamista. Pietarin täytyi astella rautaportille asti ennen kuin tuo portti avautui. Hänen piti kulkea kuuliaisesti kohti porttia, kulkea sitä tietä, mitä Jumala kehotti, vaikka portti olikin edelleen kiinni. Vaati uskon askelia, että tuo portti avautui. Se vaati kuuliaisuutta. Kun astumme kuuliaisina sen uskon askeleen, jonka Pyhä Henki kehottaa, alamme nähdä tien edessämme. Kuuliaisuus on astinlauta näkemiseen. Stanley Jones on sanonut, johdatus ei ole valonheitin, joka valaisee kaukaisen tulevaisuutemme, vaan se on meidän jalkaamme lamppu. Astu yksi askel Jumalan tahdossa ja kuuliaisuudessa hänen sanalleen ja hän näyttää sinulle seuraavan. Ilman kuuliaisuutta ei voi olla Jumalan johdatusta. Moni ihminen sanoo, en minä näe missään Jumalaa. Rukoilin kerran, mutta vastausta ei tullut. Eräs mies sanoi kerran, luin koko Raamatun läpi. Vanha testamentti oli mielenkiintoinen, mutta sitä uutta testamenttia en ymmärtänyt ollenkaan. Kuuliaisuus Raamatun sanalle on astinlauta näkemiseen. Kun teet sen, mitä Raamattu opettaa, alat ymmärtää ja nähdä hengellistä todellisuutta. Sinulle alkaa avautua valtava uusi maailma. Kun sen näet, ei mikään entinen enää kelpaa. Raamattu sanoo, sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Kun uskot Jeesukseen Kristukseen syntiesi sovittajana ja tunnustat suullasi, että Jeesus on Herra, hengellinen maailma alkaa avautua. Eräs mies kamppaili aina epäuskonsa kanssa. Kerran seurakunnan pastori vieraili hänen kotonaan, kun paikalle tuli sukulaisia. Silloin mies sanoi, ei puhutakaan nyt uskon asioista mitään, kun tulee vieraita. Hän ei ollut päässyt kasvamaan uskossaan, koska ei ollut koskaan tunnustanut uskovansa Jeesukseen. Kuuliaisuus on astinlauta näkemiseen. Raamattu sanoo, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Parannus on sitä, että jos ennen olemme varastaneet, emme enää varasta. Jos ennen olemme valehdelleet, emme enää valehtele. Jos ennen olemme pettäneet puolisoamme, emme enää petä. Kun luovumme siitä, mikä on väärää, Pyhä Henki alkaa avata meille uusia hengen maailmoja ja ne tulevat meille todellisiksi. Kuuliaisuus on astinlauta näkemiseen ja Jumalan tuntemiseen.